polttoainejärjestelmän jäätymisellä voi olla ikäviä seurauksia. Masinol 100 estää jäätymisen. Se poistaa myös karstaa, vähentää jälkikäyntiä ja suojaa korroosiolta. Siksi Masinol 100 on enemmän kuin tavallinen jäänestoaine. Masinol, Masinol, Masinol. Uusi Luxiumi. Digitaali TV. Siinä on jotakin aivan ainutlaatuista. Ainutlaatuinen kuva ja ääni. Lux. Tykkäät sä Vic Sinisestä? Joo, tää laulaja on tosi kova. Nää on tosi vahvoja. Väität, että joku on kovempi kuin Hadid? Mä puhuin Vic Sinisestä. Raikasta kuin jäämerellä. Eihän täällä ole semmoista. Mitäs tää? Vic Sininen. Erittäin vahva. Erittäin raikas kurkkupastilli. Anna vielä toinen. Hei, nyt pysyt kyllä kotona. Aurinkoa, nautintoja. Kesän aurinkomatkat ovat myynnissä nyt. Liikuntaa, lepoloma. Tee paras lomavalinta ajoissa. Kaupunkeja, kaukomaita, hiekkarantoja, alppimaita. Hae uusi aurinkomatkojen lomavideo R-kioskilta, Shellistä tai aurinkomatkoista. Lähde lomalle, tue aurinkomatkalle. Ihmiset puhuvat, kaupunki odottaa. Nyt se tuli. Entistä paksumpi juttu. Ja liian pienillä hinnoilla. Tiedät kyllä mistä. Seppälästä. No mitä sinä auto ensimmäisenä pitäisi ostaa ja tätä huvilla laittaa ja lasta kaikenlaista tekemistä olisi sitten. Ainakin kuntoloma pitäisi ensimmäisenä pitää ja kertaa vähän maailmaa.